jossain vaiheessa elämää minun mieheni toimi kansainvälisissä tehtävissä. Ja meidän pieni perheemme oli aina mukana. Ja niin me muun muassa Kairossa asuimme 5,5 vuotta. Silloin me teimme paljon erilaisia retkiä ja matkoja ympäristöön pitkin erämaata. Ja minä pääsin ihan paikan päällä tutustumaan siihen kulttuuriin, mistä ei ole niin kuin meillä ollut mitään käsitystäkään. Ja se oli se ponnahduslauta kaikelle. Niin sitten kun tuli kotiin takaisin, niin kyllä se vaikutti kaikkeen siihen, mitä tein omalla urallani teollisena tuotesuunnittelijana ja vapaana taiteilijana. Minä olen nyt vanhana väsyneenä naisena miettinyt ja pohtinut näitä asioita ja tullut siihen tulokseen, että eniten varmaan tästä minun mieheni työkaudesta on hyötynyt nuori tekstiilitaiteilijapolvi, jonka opettajana mä olin taideteollisessa korkeakoulussa. Tämä on ihan mahtavaa. Joo, hienoa. Onnea. Onnea.